Muutamia vinkkejä ehkä. Tälleen lyhyesti. Liittyen sosiaaliseen mediaan. Nämä on osittain jo tullutkin kaikki, mutta ehkä niinku tämmönen yhteenveto. Yksi, mikä on hirveän tärkeä, on se, että kunnioitetaan sitä ympäristöä ja myöskin sitä yleisöä. Ja tämä niinku kiteytetysti tarkoittaa sitä, että ei jaeta sitä samaa sisältöä joka paikkaan, mutta myöskin jaetaan tarpeeksi laadukasta sisältöä. Se, että voisi niinku rinnastaa siihen, että jos mä juttelen vaikka nuoren kanssa, niin en mä sille niinku vastaa töksähdellen tai toista jotain samaa hokemaa koko ajan, vaan mä yritän keskustella mahdollisimman fiksusti, niin samalla tavalla myös somessa, että jaetaan sellaista sisältöä, mikä aidosti voisi kiinnostaa ja mikä voisi jotain lisäarvoa ehkä sille nuorelle antaa. Toisaalta tämä voi ajatella myös niin, että kunnioitetaan ympäristöä ja yleisöä, että osallistutaan myös sit sen yleisön, jos ne kommentoi tai kommentoidaan heidän kuviin tai teksteihin tai johonkin muuhun, eli tavallaan toimitaan sen ympäristön tavalla, että jos siinä ympäristössä sosiaalisen median ympäristössä on tapana toimia sosiaalisesti, niin ollaan sitten mukana myös siinä sosiaalisuudessa ja kommunikoidaan ja osallistutaan siihen toimintaan. Se, niin kun katsoo aika paljon tai seurataan aika paljon niin nuorisotyöntekijöiden ja nuoriso-organisaatioiden viestintää esimerkiksi Instagramissa, niin kuin jo todettiin, niin se on aika paljon sitä, että otetaan kuva julisteesta tai biljardipallosta tai kahvikupista, niin se on ehkä siinä rajoilla, että onko se kunnioitettavaa. Joskus se ehkä käy. Joskus se käy tietysti, mutta jos se on pelkästään sitä, niin silloin se on ehkä sitä, että me vasemmalla kädellä hutastaan se juttu. Kun on pakko laittaa jotain. Ja silloin se ei ole sen yleisön kunnioittamista. Ja taas versus ehkä se, että me helposti odotetaan, että nyt kaikki tulee tykkää meidän biljardipallosta ja että käydäänkö me tykkää niin kuin muiden päivityksistä tai osallistutaanko me muiden kanssa siihen tekemiseen, niin se on meillä vielä hakusessa. Ja tässä on ehkä niin kuin se, että jos haluaisit kehittää sitä omaa viestintää, niin aika hyvä vinkki on se, että seuraa isoja firmoja, miten ne viestii. Koska tai näitä nuorten julkkiksia. Tai nuorten julkkiksia, koska he on aika taitavia siinä ja sieltä voi paljon oppia ja myös kopioida siihen omaa viestintää. Kyllä, ja kannattaa, että kun seuraa myös sitä ympäristöä, jossa toimii, niin siellä on yleensä menossa aina jotain haasteita tai tämmöisiä ilmiöitä, jotka on noussut sieltä, niin tavallaan sit saa myös sitä sisältöä tuotettua helpommin siihen, kun tuntee sitä kulttuuria ja mäkin osallistun nyt tähän haasteeseen, kun täällä on tämmöinen menossa. Ja tässäkin helpottaa sen niin kuin näissä ympäristöissä, että mitä mä nyt sitten Facebookiin laitan, mitä mä laitan Instaan, niin se, että näistä molemmista ympäristöistä saa esimerkiksi aika hyvät tilastot, että minkä ikäisiä ne seuraajat on. Samoin Snapchatista sitten, kuinka paljon on katsottu. Niin sen mukaan myös rakentaa sitä viestintää, että jos näyttää, että siellä Facebookissa valtaosa on aikuisia. Sidosryhmiä, lasten vanhempia. Niin tekee sen viestinnän heidän näköiseksi, eikä väkisi yritäkään tehdä sitä nuorille, jos siellä on 2% niin kuin niitä nuoria, vaan sitten panostaakin vaikka siihen Insta-viestintään, että se on sitten niille nuorille ja enemmän nuorten näköistä. Ja yksi aika tärkeä vinkki on se, että ollaan aitoja. Jos erehdytään, niin kommentoidaan seuraavaksi jotain muuta ja kerrotaan, miksi erehdyttiin. Tai jos meni tosi hyvin, niin nautitaan sit siitä tai jotain muuta. Ja jos on hyvä päivä, niin annetaan näkyä ja tavallaan se kerrotaan kömmähdyksistä rehellisesti. Ja me ollaan niin kuin nuorisotyössäni tosi taitavia kasvokkain olemaan ja me näytetään meidän persoonat. Ollaan eri mieltä. Ja nuori aikana oikeasti aistii, että millainen persoona toi on, mutta jotenkin aika usein niin somessa me kätketään se ja me ehkä niin kuin jotenkin piiloudutaan se organisaation logon taakse ja yritetään tehdä mahdollisimman niin kuin hienovarasta viestintää, että kukaan ei vaan missään nimessä loukkaannu. Mutta toisaalta sit vastavuoroisesti se myös tarkoittaa sitä, että kukaan ei ehkä kiinnostukaan siitä viestinnästä, että jos se on liian sellaista niin kuin siloteltua. Toki pitää rajat olla, mutta vähän pitää rajoakin kokeilla. Niin ja tavallaan ehkä se, että kyllähän tässä kasvokkaisessa työssä niin tulee keskusteltua monenmoisista aiheista, mutta sitten välttämättä siellä sosiaalisessa mediassa me ei osallistuta siihen keskusteluun, vaan me laitetaan se diskokuva. Ja kyllä se aitous näkyy sieltä ja välittyy, jos sitä aidosti haluaa tuoda. Ja usein niin kuin monessa paikassa kuulee myöskin sitä, että mitä mä nyt sinne laitan. Mitä mä nyt laitan ja ketä nyt kiinnostaa tämmöinen juttu. Mutta kun sitä ei ikinä voi tietää, että jotain nuorta saattaa kiinnostaa se, mikä meistä tuntuu tylsältä, että mä snappailen vaikka, kun mä teen ensi vuoden budjettia tai mä snappailen, kun mä suunnittelen ensi viikon leiriä tai jotain muuta. Mutta se saattaakin olla tosi merkityksellinen juttu jollekin nuorelle. Ja ehkä tähänkin tavallaan se voi helpottaa sitten, että tekee vähän tämmöistä, niin kun, että
kuka olisi se tavallaan se tyyppi, ketä täällä nyt, kelle tätä niinku tehdään. Et mielessään tavallaan tekee semmoisen niinku tyypillisimmän, kuka se voisi olla, kelle sitä suuntaa sitä viestintää, niin sitten sitä ehkä saa kirjoitettua sitä tarinaa helpommin, kun ajatteleekin, että siellä on nyt Kalle 16V, jolle tavallaan sitä viestiä kohdentaa, niin sitten se on ehkä helpompi mieltää kuin se, että palvelee tässä nyt koko kansaa. Kyllä. Ja sitoudu yleisöön, eli tämänkin voi monella tavalla tulkita se, että jos me otetaan joku somepalvelu käyttöön, niin sitä pitäisi myöskin sitten käyttää. Joo, ja tuossa jo otetaan Snapchatin käyttöön, niin se tarkoittaa sitä, että sitä nyt käyttäisi about joka päivä. Niin. Ja tavallaan sitten jos käytetään vaikka Instagramia, niin se voi olla, ei tarvitse tehdä montaa päivässä tyyppisesti, eli sitten mennään sen ehdoilla myös. Ja myöskin sitoutuminen tarkoittaa sitä, että se ei ole vain yksisuuntaista viestintää, että mä vaan tuuppaan nyt niitä diskomainoksia somen täyteen, vaan että käydään ehkä kommentoimassa niihin nuorten juttuihin, käydään tykkäämässä niitä, yritetään rakentaa sitten vuorovaikutuksellinen siitä viestinnästä. Ja se, että asiat ei tapahdu hetkessä, että mä en hetkessä saa 100 000 snappiseuraajaa, en kyllä saa ikinä, mutta niin kuin, että tarvitaan myös sitä kärsivällisyyttä ja myöskin järjestelmällisyyttä. Joo, siinä. Ja ehkä tavallaan tuohon järjestelmällisyyteen myös sekin, niin kuin, että tehdään jotain tavoitteita, että kelle me tehdään tätä snappia, niin kuin, ja tavallaan sitten jollain aikavälillä arvioidaan sitä, ja tavallaan tehdään siitä niin kuin sellainen työväline, mikä on oikeasti olemassa myös, mutta ei tapeta sitä spontaanisuutta sit sillä, eli tavallaan, että se tulee myös todennettua siihen työhön suunnitelmallisesti. Ja hyvin tuloksiin varmasti pääsee, kun kaikkia näitä noudattaa. Ei ole mikään helppo juttu, mutta et jotain askelia pitää tehdä, että menestyy ja pärjää ja saa mielenkiintoista sisältöä sellaista, että tavoittaa ne nuoret. Tulee huomatuksi. Tulee huomatuksi.